Hei, mä olen Marjo, Living Love ja Healing Yoga Source Yogan perustaja, kouluttaja. Ja nyt on lokakuussa alkamassa aivan uskomattoman ihana energiatasoa, värähtelyä kohottava 7 kuukauden syventävä koulutus. Nyt on erityisen tärkeää saada mielelle, tunteille, hengelle voimaa pysyä siinä omassa ydinlähtöisessä sisäsyntyisessä elämässä, koska ulkopuolella tapahtuu niin hirmuisen paljon. Eli me käydään läpi paljon niitä juttuja, kuinka sä pystyt pysymään omassa voimassa, lisäämään omaa energiaa ja voimaan hyvin kaiken keskellä. Ja tässä syventävässä koulutuksessa on healing yoga, qigong, autenttinen liike, autenttinen hengitys ja todella iso alue äänen joogaa, äänen elämää. Ja siinä se ei todellakaan tarkoita sitä, että lauletaan mantroja ja lauletaan paljon kaikkia juttuja, vaan me käsittelemme koko tätä viestintäaluetta, kaulan, kurkun, niskan aluetta, vokaalipalleaa. Palleat tulee olemaan merkityksellisiä. Pallea-alueet on samalla myös energiakeskuksia, vortekseja, pyörteitä. Siellä on hormonit, umpieritysjärjestelmä ja kommunikaatio sisäisen, maanläheisen ja kosmisen välillä. Eli tämä ääneen liittyvä käsittää koko tämän värähtelyn nostamisen, oman äänen, oman viestinnän plus tämän alueen pallean hyvinvoinnin, koska se on se pallea, missä on kilpirauhanen, joka säätelee monitasoisesti aineenvaihduntaa, fyysistä energiatuotantoa, hyvinvointia. Eli aineenvaihduntaan perehdytään sekä fyysisesti että energeettisesti. Tämä on energiapainotteinen koulutus. Minun ensisijainen kieleni on energia. Opetan sinua myös käsittelemään energiaa, pitämään oman energian yllä, tuomaan tilanteisiin energiaa, mikä suojaa sinua ja mikä antaa lisää energiaa sen sijaan, että menettäisit energiaa. Lyhykäisyydessään tervetuloa aivan ihanaan kokonaisuuteen. Siitä tulee lisää tietoa nettisivuille, sähköpostitse. Mutta halusin nyt vaan tässä kauniina kevätpäivänä tulla kertomaan tästä ihanasta uudesta 7 kuukauden energiamatkasta. Tervetuloa, moikka!